1800-luvun lopulla villin lännen lyhyt, mutta tarunhohtoinen kulta-aika oli jo ohi. Kaivoskaupungit tyhjenivät kullan, hopean tai öljyn ehtyessä, ja ne katosivat erämaahan yhtä nopeasti kuin olivat syntyneetkin. Legendaariset revolverisankarit ja lainsuojattomat, kuten Jesse James, Doc Holliday, Billy the Kid ja monet muut, olivat joko mullan alla tai siirtyneet vaivihkaa lain oikealle puolelle. Tai ainakin suurin osa heistä. Howdy, me etsitään miestä nimeltä Speedy. Onko sattunut näkymään? Jaa, eipä on näkynyt. Sepäs kumma. Meille sanottiin, että Speedy asustelee tällä tilalla. Tiedät sä mitä? Mä luulen, että sä oot Speedy. Speedy on eläkkeellä. Äläs nyt. Sä oot kulman legenda kassakaappien avaamisessa. Mun pomolla olisi sulle hyvä diili. Mitä sanoisit 5 tonnista? Sori pojat, mä en tee niitä hommia enää. Wilson haluaa just sut. Eikä sille kelpaa kieltävä vastaus. Tuutko hyvällä vai pahalla? Annahan kun mietin. En. Anderson. Mitäpä jos nyt vaan tekisit niin kuin käsketään? Ettei kenenkään satu. Suosittelen lämpimästi, että jatkatte matkaa. Itepään kerjäsit. Ai! No niin pojat, nyt olisi hyvä hetki häipyä. Pomo arvelikin, että sä kieltäydyt. Mulla on yksi juttu, joka saa muuttamaan sun mielesi. Hitaasti ja vasemmalla kädellä. Näyttääkö tutulta? Jos te olette tehneet Lealle jotain, niin... Älä nyt hermostu. Tuu vaan mukaan ja hoidat homman, niin tyttäres on vapaa. Hyvä on. Mäkään pakkaan kamat ensin. Hei, haittaa kun mulla on tuossa keitot tulilla, niin mä voisin syödä ennen kuin lähetään. Hei, no problem. Siitä vaan. Okei. Mut hei Scott, mulla on hirveä nälkä, niin eikö me voi syödä samalla nyt? Tuo melkein lautasta. Alright. Tästä ei varmaan ehkä riitä kaikille.
Ei haittaa, kunhan meille riittää. Syö sä myöhemmin. No niin. Jos herroille vähän ruokaa. Joo, haippa joutas, jos meille jotain juotavaa. Joo, se on sitten muuten mausteista. Älä selitä. Kappas sinäkin siitä. Maistetaan. Jahas, maistuuko herroille? Oot kyllä surkein kokki, minkä tiedän. Mut söihän tätä mössöä. Ja vettä. Eikö sulla oo muuta? No olis mulla maitoa tuolla kellarissa kyllä, että... Ja Scott, mä otan tosta nää loput, ne ei jää speedille ollenkaan. Ei tämä häviä on, mutta syöpää myö kaikki. Andersson, mikä sulla on? Maha sattuu niin vietävästi. Onkos pojat kuullut jaki-intiaaneista? Eipä tullut törmättyä. Kuinka niin? No, niillä oli tapana laittaa tappavaa myrkkyä nuolenkärkiinsä. Sattuu jo hirveesti. Mitä sä tarkoitat? No katoppa, kun mä vietin jonkun aikaa niitten parissa ja opin pari jännää temppua. Sä myrkytit meidät! Jospa minä ottaisin tämän. Teillä on tasa 2 vaihtoehtoa. Joko kerrotte, missä mun tytär on, niin saatte vastamyrkkyä. Tai muuten teille käy huonosti. Mä en kestä enää. Se on lonsa mun välissä. Ketäs muita teitä siellä on? Pomo, Jerry ja tyttö. Pitäisikö mun mukaan uskoa sua? Se on totuus, vastamyrkkyä äkkiä. Te saitte pullollisen risiiniöljyä. Tuon pitäisi helpottaa parissa päivässä. Senkin ryökälle tämä ei pääty tähän. Ei niin. Tuolla pihan perällä on vessa, mutta älkää hei sotkeko paikkoja. Mä oon pomo, minä ensin! Onpa kuuma. Täytyy lähteä juomaan. Moi Frank. Kato Narda, kiva nähdä pitkästä aikaa. Pitääkö kiirettä? Ei ihmeemmin. Yksi työjuttu tossa vaan vähän kesken. Okei, tarvitsetko apua? Ei tarvi. Oota ihan hetkeni.
Mä tuun kohta takaisin. Mitä sä muuten teet nykyään? Vieläkö sä oot siellä etsivätoimistolla töissä? Joo, sä taidat olla edelleen rangerina. Juu, samoja hommia. Niinpä. Ajattelin, että Santa Cruzissakin jo 4 vuotta. Hei, mitä sanot, jos mennään lounalle sen jälkeen, kun ollaan saatu nämä kaverit häkkiin? Hyvä idea. No niin, pojat, ylös siitä. Aseet maahan ja sheriffitoimistoon mars. Tässä on koko päivää aikaa. No niin, menoksi ylös siitä. Niin, saa mennä. No niin, sisälle siitä. Vauille. Minä otan muuten sen minun vakiopunkan. Minä otan potaan. Hei, olipa kiva, että törmättiin. No niinpä. Viimeksi ollaan nähty varmaan Heurikassa joku pari vuotta sitten. Siitä on kauan kuitenkin. Jep. Mä muuten kuulin, että sut valittiin ensimmäiseksi naisetsiväksi Pinkertoniin. Joo. Paha. Se kyllä tuntui ensin niin epätodennäköiseltä, mutta sitten ne kuuli Coltonen veljeksistä ja Lucky Jackista, että me napattiin ne, niin se luonnistui oikeastaan aika helposti. Ja lisäksi mä sain Speediltä tai Davidilta suosituksen, niin sekin varmaan auttoi. No ihan varmasti. Siitä puheen ollen. Katos tätä. Oikeesti, vau! Joo, se on Siistiä. Davidin vanha lätkä. Se lopetti nuo Rangerin hommat, niin mä pääsin sitten tilalle. Vau. Kävi ihan hyvä säkä, vai mitä? No joo, mutta myös kyllä ansaittu. Mitäköhän sille kuuluu nykyään? Se on varmaan siellä hevostilalla istuu kiikkustuolissa vieläkin. Hei muuten, mitä sä olit ajatellut tehdä nyt seuraavaksi? No muistatko se Logan, mistä David kertoo? No se kaveri on painut vankilasta ja se suuntaa pohjoiseen päin ja me yritetään päästä sen kannalle. Siis, oot sä kans sen perässä? Siis et oo tosissaan, siis... Joo, siis mä oon kans. Siis sehän on yksi niinku legendaarisimmista konnista. Ja monet sanoo, että sillä olisi vieläkin Union Pacificin rahoissa hallussa. Niin sen takia myös rautatieyhtiö palkkasi meidät sen perään. Okei. Musta tuntuu, että mä vaan nappaan se eka. Joo, niin varmaan. Kädet ylös. Tämä on ryöstö. Ari ukkeli, laitahan rahat kiltisti kassiin. Hei, utsaas noikin. Okei. Noniin. Rahat ja arvoesineet, kiitos. No niin, nyt lähdetään. Toisaalta jos säkin oot sen perässä, niin mehän voitais yrittää napata se yhdessä. Vähän niin kuin ennen vanhaa. Se on kyllä vähän vaarallinen homma. Ai, koska mä oon tyttö vai? Ei, koska ne on vähän eri kastia ne Loganin kaverit. Ne ei ole mitään meidän kotikylän tyyppejä. No joo, mut sä taidat unohtaa, että me napattiin yhdessä sekä Coltonin veljekset että Lucky Jack. Totta, mutta mä vaan haluan, että sulla oikeesti sattuu mitään. No joo, mut mä teen mun työtä joka tapauksessa, niin
Mä teen sitä joko sun kanssa tai ilman sua. Et sä voit päättää. Sä et varmaan anna periksi. Eikä siinä sitten auta. Noniin, eli sovittu. Sovittu. Eikä sit mitään temppuja. Ei temppuja. Hyvä. No, milloin aloitetaan? No itse asiassa mä ajattelin käydä katsomassa Davidin luona, jos sillä olisi mitään tietoa Loganin noista piilopaikoista. Se vois kyllä tietää, koska ne oli siinä samassa jengissä. Totta. Ja jos me oltais nopeita, niin me voitais ehtiä jo huomiseksi sinne. Totta. Lähdetään heti aamusta. Joo. Kun on kuuma. Täytyy istahtaa. Voi jalkaparkani. Hei rouva Donovan. Terve. Kas päivää, Frank ja Narda. No mitä teille oikein kuuluu? No hyvää kuuluu, kiitos kysymästä. No mihinkä te olette oikein matkalla? No me ollaan tässä vähän työasioilla, että ohikulkumatkalla ollaan ja mietitään, että olisiko Davidia näkynyt tässä. Davidia ei ole näkynyt kyllä moneen viikkoon, mutta hän kyllä viihtyykin yksikseen. Joo. Mutta tiedättekö mitä? Eilen tuli Lealta kirje. Ja jos olette sinne päin matkalla, niin voisitteko te viedä sen kirjeen, niin minun ei tarvitse sinne asti kävellä. Joo, totta kai, se sopii hyvin. Hyvä, kiitos teille. Ja hei, eihän meillä tässä nyt niin kiire ole. Me voitaisiin jäädä juttu sille vielä. Joo, Hyvä. ehdottomasti. Voi se olisi mukavaa, niin minä saisin ruokaseuraa teistä, niin ei minunkaan tarvitsisi yksin syödä. Ei sattuisi olemaan sulla vielä semmoista legendaarista mustikkapiirakkaa tossa. Frank, senkin ahamatti. Mutta itse asiassa minulla on useampikin pala vielä jäljellä. Mennäänkö syömään? Ai, täydellistä. Kuulostaa hyvältä. Pakko levätä vähän. Levätään tässä. Epä sinä, jos väsynyt. Minä jatkan. Jos ihan pieni tauko. Joo. Moi David, me tultiin käymään. Moi! Hetkonen. Katoppa mikä sotku täällä oikein on. Tää on varmasti jotain pienessä. Onpa outoa. Löysit sä ketään? Ei ketään. Entä sä? Ei. Talo on täysin tyhjä.
Jep, sama täällä. Koko tilukset on ihan tyhjillä. Ja David ei kyllä ikinä jättäisi tavaroita tähän kuntoon. Täällä on kyllä tapahtunut jotain. Joo, kato tätä pöytää. Jep. Täällä on ainakin 2 ihmistä syönyt, mutta mä oon jättänyt ihan hirveän sotku ja kaikki ihan kesken tänne. Astiatkin on maassa. Kaikki on tullut äkkilähtö. No selkeästi. Siis tuolla oli talli myös ihan tyhjillään. Joo. Ja se oli aika erikoista, koska sieltä lähti niinku 3 hevosen jäljet ja lisäksi 2 jalanjäljet. Joten mä luulisin, että joku on ottanut ne hevoset ja sit 2 on joutunut kävelemään. Eli ainakin 2 ihmistä vielä Davidin lisäksi ollut täällä. Niin, Davidilla on varmaan vieläkin vihollisia. Ne jäljet on kyllä vielä ihan tuoreet. Pitäisikö meidän lähteä seuraamaan? No lähdetään ihmeessä, vielä kun pystytään. Jep. Ja näetkö tuolla? Jäljet eroo. Yksi ratsastaja on todennäköisesti mennyt tonne ja loput kävelit mennyt tonne toiselle polulle. Totta. Hei, ne kävelijät ei voi olla vielä kovin kaukana. Ei. Jos mentäis perään, niin saatais tietää mitä on tapahtunut. Yritetään näin. Mennään hakemaan hevoset eka. Joo. Hei Narde, kato. Ne on tuolla. Niinpä onkin. Ne näyttää olevan aika pahassa jamassa. Jep. Käydään juttusilla. Joo. Hei, apua! Ootteko tulossa Williamsin tilalta? Missä? Ollaan. Mitä siellä tapahtuu? Me oltiin siellä kylässä ja sinne tuli pari tyyppiä. Ne vei Speedi. Me päästiin hädintuskin karkuun. Ei teillä olisi vettä. Meillä on pitkä matka eikä ole yhtään juomista. Mihinkäs te olette matkalla? Ota minut ylös. Aseet ja hevoset tänne, tai tytö käy huonosti. Enpä usko. Tarvitsee apua? Ei. Pikkuhetki. No niin, alkakaas puhua. Mitä te teitte Davidin tilalla? Me ei kerrota teille mitään. Väärä vastaus. Narda, kumman päänahka olisi kivempi? Voi kiitos, saanks mä? Tolla on pidempi letti. Mä taidan ottaa sen ensin. Hei älä! Ootteko te ihan hulluja? Sinuna alkaisin laulaa. Narda ei nimittäin jaksa odottaa kovin pitkään. Nää ois Älä! kiva. Mä kerron kaiken, kun sä meet pois siitä! Susta tulisi kyllä aika hyvä näyttelijä. Muakin hirvitti toi sun esitys. Jep. Hauskaa se kyllä oli. Mikä muuten oli oikein toi sun heittojuttu? No, sen ja pari muutakin mä opin siellä koulutuksessa. Voisit opettaa kyllä mullekin. Tytöksi sä oot kyllä aika kova tyyppi. Jos lopetat tytöttelyn, niin mä saatan harkita. Mut hei, oliko viisasta päästää noi tyypit vapaaksi? Ei ehkä, mutta mä en halua niitä viivyttämään meitä. Minä on saatava David kiinni ekaksi. Saisko kahvia? Mielelläänkin. Ei kyllä tekisi mieli pitää taukoa, mutta hevoset vaatii kyllä muutaman tunnin lepoa ainakin. Niinpä. No, ei se Davidkään kovin pitkälle pääse. Senkin on pakko levätä jossain kohtaa. Ihan totta. Kaikkea sillekin kyllä sattuu ja tapahtuu. Joo, ei ollut kyllä helppoa se kaidalle polulle siirtyminen. Niinpä. Sillä riittää kyllä vieläkin varmaan jonoksi asti noita vihamiehiä. Ja siitä kiikkustuolista. Jep.
Kädet ylös, Speedy. Mitä? Hei, herätys. Nukutko hyvin? Vanha ystävä. Mitä? Logan. Kädet ylös. Tämä on ryöstö. Ari ukkeli, laitahan rahat kiltisti kassiin. Hei, utsaas noikin. Okei. Noniin. Rahat ja arvoesineet, kiitos. Ei kai näitä. Nämä on meidän ainoat rahat. Me ei selvitä talven yli. Ja tuo kello. Isän perintökello. Ei kai sitä. Noniin, valmista täällä. No niin, nyt lähdetään. Viimeisestä onkin aikaa. No ei kyllä tarpeeksi pitkä aika. Mitä sä oot tehnyt Lealle? Älä huoli. Lea on turvassa kotona. Vielä. Tällä kertaa pelkkä koru riitti. Huijasit kyllä kunnolla, täytyy myöntää. Mutta sun apurit on kyllä ihan onnettomia. Scott ja Anders oli pelkkiä syöttejä. Mitä sä muuten teit niille? Sanotaanko vaikka, että pojille tuli pieni este. No, sä se pitänyt arvata. Pelkkiä luusereitahan ne on. Nää sunkin vuoros tulee. Oota vaan. Sä et oo muuttunut yhtään. Sä tuhosit mun elämän. Vanha kunnon Speedy. Elelit levesti mun rahoilla. Sun rahoilla. Vanha kunnon Speedy olisi päästänyt teidät päiviltä ja hakenut tyttärensä. Oot muuten hengissä, sä et oo sattunut huomaamaan. Pyhä Speedy. Kasku et kerro hurahtanees usko ja muuttanees luostariin. Vai vielä luostari? No ei nyt sentään. Muuten osut kyllä aika oikeeseen. Sinä yksi pahimmista konnista. Jep, mä kyllästyin siihen kaikkeen kuraan. Sopis muuten sullekin. Saat mulle velkaa 10 000. Saaliista ja 1 000 jokaisesta lusitusta vuodesta. Elikkä minun laskuopin mukaan se tekee 30 000. Mitään rahoja ei ole koskaan ollutkaan. Sä oot itse syypää surkeeseen elämääsi. Mä valittiin oman tieni, sä omas. Mun isälle kyllä puhut tuolla tavalla. Speedy, saanko esitellä? Tyttäreni Angelina. Toisissa oloissa sanoisin, että hauska tutustua, mutta nyt taitaa kyllä ilo olla kokonaan teidän Suu kiinni senkin murhaaja. Mikä? Murhaaja. Sä murhasit mun äidin. Kaikenlaista on kuule tullut tehtyä, mutta murhaaja en kyllä oo. Älä valehtele. Mitä ihmettä sä oot kertonut tolle tyttärellesi? Totuuden. Totuuden? Sä et kuule erottais totuutta, vaikka se seisois sun eessä ja kantais kylttiä. Angelina, kuka sun äitis oli? Annetaan Speedy itsensä miettiä. Kerrotko hyvällä vai pahalla? Missä saadis on? No, rahoja. Ei ole, usko pois. Itsepähän tätä kerjäsit. Toivottavasti kärsit, se olisi sulle ihan oikein. Hei, ihan oikeesti, kuka sun äitis oli? No hyvä on. Audrey Ann Adams. Se oli kotoisin Bostonista ennen kuin sen sukulaiset muutti länteen. Audrey, eikä. Mähän sanoin, että sä tunsit sen. Hei, oota. Miltä sun äitis näytti? Ihan kuin et muka tietäis. Se oli mua vähän lyhyempi. Sillä oli vaaleat hiukset ja syvensiniset silmät. Angelina, sulle on valehdeltu. Audrey oli pitkä ja sillä oli tummat hiukset. Mistä sä tollasta oot keksinyt? En mä oo keksinyt. Mä tiedän. Audrey oli mun vaimo. Eikä oo, älä valehtele.
Hei, oota. Mitä nyt vielä? Käy kattoo mun takista. Sillä on taskukello ja kirja. Taskukellon sisällä on Audreyn valokuva ja kirjassa omistuskirjoitus. Sitten uskot. Neiti Logan, ruoka olisi valmista. Antaa tuo mies vaan olla. Totta. Jääköön korppikotkien ruoksi. Niin, Jeff. Mitäs Niin. pidät aseesta? Niin, mitä siitä aseesta on? En tykkää niin paljon. Et tykkää. En. Minulle tämä on ollut henkivakuutus. Kerro. Oo, tietysti olisi paljonkin kerrottavaa. Anteeksi herra Logan, mä tulen takaisin heti. Neiti Logan, onko kaikki kunnossa? Eipä tässä mitään, kunhan vaan mietin vähän äitiä. Pahoillani, en ole koskaan tutustunut häneen. Mä keitän meillä kahvia, sen voi piristää. Kiitos ajatuksesta, Jeff. Hoho, onpa kuuma päivä. Paistaa kyllä tosi kuumasti. Sulla taitaa olla jano. Kerro, missä saalis on. Saat sitten huikan vettä. Et sä muista, että mitään saalista ei koskaan ollutkaan. Sotilaat yllätti meidät kesken keikan, enkä mä ehtinyt avata koko kassakaappia. Niinhän sä sanot. Kaiken tohinan keskellä sä katosit. Ja seuraavan kerran kun mä kuulin susta, sulla oli vaimo ja iso maatila. Miten sä sen selität? Mitä turhia, et sä usko kuitenkaan. Mä uskon, että sä vasikoit meidän keikasta. Paljonko sulle maksettiin? On kuule sellaisia asioita, joita ei tehdä rahasta, mutta se on sun vaikea ymmärtää. Kerropa sä mulle yksi juttu. No mikä? Miksi sä valehtelet tolle Angelinalle koko ajan, että Audrey oli mukaan sen äiti? Mä tuun vielä takaisin. Ja silloin sä kerrot, missä saalis on. Ja muista. Silloin mä en oo yhtä helläkätin. Taitaa tulla pitkä ja kuuma päivä. Rakkaudella Audrey. Rakkaudella Davidille. Audrey Ann Adams. Rakkaudella Davidille. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. No niin, Jeff. Katsotaanpas, miten tämä peli toimii. Näetkö tuon lintuparven tuolla? Mä sammun tuosta vasemmanpuoleisesta linnusta, niin pyrstö sun. Kerro vielä, miten te tapasitte äitin kanssa. Miksi? Muuten vaan, kun en oikein saa Speedia pois mun mielestä. Sinun äitisi oli ravintolassa töissä, jossa minulla oli tapana käydä. Se oli rakkautta ensi silmäyksellä. Menimme naimisiin ja sitten synnyit sinä. Jatka. Speedy tuli jenginsä kanssa kaupunkiin rieumaan.
Ravintolassa syntyi tappelu ja sitten Speedy rupesi ammuskelemaan ja sinun äitisi ei ehtinyt alta pois. Otan osa. Kiitos, Jeff. Anteeksi. Taisit löytää kuvan. No, uskotko nyt? En mä tiedä, mitä pitäisi uskoa. Tää on ihan hullua. Miksi isä valehtelisi mulle? Saadakseen kostaa. Se ei kaihda kuule mitään keinoja. Hei, päästä mut vapaaksi ennen kuin sattuu jotain vielä pahempaa. Kuvan perusteellako? Pitäisikö mulla ottaa Vento vieraaseen? Isä mä sentään tunnen. Ai tunnetko? Mä olin Loganin jengissä vuosikausia. Mä en tiedä oikeesti kuule mihin se mies kykenee. Loganin jengissä, mutta isä sanoi, että sä... Tuu pois sieltä. Mä en halua, että toi roisto sekoittaa sun pään valheilla. Tai pelätä, että Angelina saa kuulla totuuden. Suus kiinni. Mitä? Etkä sä nyt ala säälimään tuota? En, mutta onko tuo nyt tarpeen? Minä päätän siitä. Nyt mennään. Huhhuh, että on kuuma. Niinpä. Pystyisi pitää pitempään taukoa, mutta ei voi. Vesikin loppuu varmaan kohta kesken. Niinpä. Tuolla ne nyt on. Saatiin ne kiinni ennen kuin ne ehti Speedin avuksi. Jep, ne saa maksaa siitä mitä ne teki meille. Odota. Frank! Idiootti! Jos me olisi viety elävänä pomolle, niin se ei ehkä suuttuisi meille. Joo! Mä asuin toiseen mähän perään! Mene jo! Odota nyt! Näytä. Sattuuko pahasti? Ei, se on vaan pintanarva. Hei, anna mä sidon sen. Nyt ei ole aikaa. Ne hyökkää kohta uudestaan. Meidän pitää vaan kiertää niiden selkä. Okei, mut jos sun sattuu vielä, niin saat selkeä. Joo. Kiitos. Nyt kerrot mulle Audreysta. Mun on pakko tietää. Mä kerron myöhemmin käykö. Mene takaisin, ettei toi isä suutu. Ihan oikeesti. Miksi sä noin sanot? Mä tunnen sen ihan liian hyvin. Mä pelkään, että se satuttaa sua vielä. Ei se mulle mitään tekisi. Hyvä on. Mut mä en kerro sulle Audreysta, vaan mä kerron sulle sun oikeasta äidistä. Lilistä. Mitä? Lili? Sun äitis oli Durangossa töissä. Yhdessä ravintolassa. Me satuttiin sitten sinne kerran ja äitis oli isäs täydellinen vastakohta. Mutta jotenkin sun äitis sai isäs rauhoittumaan. Tai niin me ainakin luultiin. Ja sitten synnyit sinä, vanhempien silmäterä. Jatka. No, onnea kesti ehkä semmoisen vuoden verran. Sitten Logan alkoi tulla taas levottomaksi ja palasi pikkuhiljaa vanhoihin tapoihinsa. Ja me oltiin pitkiä aikoja poissa. Sinä ja äitis olitte yksin siellä Durangossa. Ja no, sitten oli se kohtalokas ilta siellä ravintolassa. Mitä silloin oikeasti tapahtui? Tää ei ole kaikkein kaunein tarina kerrottavaksi tää jatko. Niin kuin tiedät, sun isänsä on tosi äkkipikainen. Ja mulla oli aina tapana rauhoitella sitä, kun sillä meni hermot. No, just tuona iltana niin mä olin muualla. Ja Loganilla tuli riitaa sitten jonkun toisen porukan kanssa. No siitä tuli tappelu ja sitä seurasi ammuskelu. Eikä sun äiti ehtinyt pois alta. Mä oon tosi pahoillani, Angelina. Älä murehdi sitä enää. Mä en syytä sua mistään. Hei, oo valmiina. Ensi yönä mä tuun päästää sut vapaaksi. Sit kun kaikki muut nukkuu. Kiitos.
pois sieltä! Mähän varoitin sua! No niin, nyt lähettiin. Päästä irti! Sä valehtelit mulle! Minua et vastusta. Hei, anna tytö olla, ei se ole tehnyt sulle mitään. Vai niin? Sitä ollaan samassa juonessa vai? Herra Louka, mitä täällä tapahtuu? Neiti, oletko kunnossa? Älä sä puutu toisten asioihin. Ilman mua sä olisit linnassa. Sekin surkea koruvaras. Olen siitä kiitollinen, mutta ei saa kohdella neiti tuolla tavalla. Älä ala mulle. Nyt. On siinä mulla pari. Orpolikka ja surkea pelkuri. Ja nyt, häipykää siitä. Mulla on Speedille asiaa. Koko! Taas tuo. Liikettä. Upea ryystylyönti sulla. Joo, sääli vaan hyvää pannua. Audrey ei ole mun oikea äiti. On pahoillani. Tuo herra Logan kiristää minua vaikenemaan asiasta. Eli mä olin vaan pelkkä syötti, niinkö? Pelkäänpä, että asia on juuri näin, neiti. Noniin, missä rahat on? Saaliin sijainti. Älä viiti puhua roskaa. Tässä on ollut koko ajan kyse pelkästä kostosta. Mä tarvitsen rahaa uuteen elämään. Kosto on bonus. Sun elämäsi ei kuule rahalla muutu. Sä tarvit jotain ihan muuta. Mitä muka? No kato nyt ittees. Sä kohtelet huonosti niitäkin harvoja, jotka susta välittää. Noita kahta luuseria, kun sä tarkoitat. Mä en tarvii ketään. Sun tyttäres tarvii isää. No niin, viimeisen kerran. Missä rahat on? Kiittäkää onnean, että meillä on kiire. Jos me nähdään vielä teidät kerran, niin te olette kiveen sisässä. Nyt antaa heittää. Kun sinne lähimpään kaupunki on varmaan yli 10 mailia. Toisaalta Frank, mutta kyllä puuttuisi vielä yksi tällainen. Nyt mennään, tuolla on taas se hullunkiito silmissä. On taas kiva työskennellä sun kanssa. Samoin. Oot sä kyllä sitkeä tyyppi. Melkein usko, että mitä rahoja ei olekaan. Hei, herätys. Paras on vielä kertomatta. Mä karkasin. Jouduin konfederaation sotilaiden vangiksi. Selvisin hengissä liittymällä niihin. Tehtiin sissikeikkoja pohjoiseen. Viimeisin paikka oli Hope Springs. Muistatko sen nätin talon siellä joen rannalla? Me poltettiin koko kylä. Harmi, että et ole paikalla. Hyvästi, Speedy. Ja terveisiä Korppikotkille.
Mä lähden käymään katsoa tuolta. Okei, nähdään kohta. Joo. Hei Frank, mä löysin Davidin. Mikä tilanne? No, just sain avattua köydet. Katsotaan, jos se virkoisi. Joo. Mitähän ne on tehnyt sille? Pahalta näyttää. Loukan. Hans. Pitää saada. Ihan rauhassa. Loukan kuuluu mulle. Hei, no sun täytyy nyt levätä. Kyllä me saadaan ne vielä kiinni. Mitäköhän täällä on tapahtunut? Mä en oo ikinä ennen nähnyt Davidia tollasena. En kyllä mäkään. Se mainitsi kyllä Audreyn nimeä. Onkohan sille jotain tekemistä tämän kanssa? No, David on kyllä auttanut meitä niin monta kertaa, että nyt on meidän vuoro auttaa sitä. Totta. Tästä tuli nyt henkilökohtaista. Narda herää. No mitä? David on poissa. Hei hevoset! Pannu on tyhjä. Se herätys! Kahvi on loppu. Noniin. Hopi hopi. Liikettä. Herra Logan, vaikuttaa, että meillä ei ole vettä. Pölvästi. Lehditä on täynnä. Ootko sä sokea? Mä oon juuri tulossa siihen, sir. Ne on vietty. Kaikista epäpätevistä tunareista. Hei, missäs muuten hevoset on? Hevoset on karannut. Missä mun ase on? Mitä sä oikein touhuat? Pilailetko sä mun kanssa?
En tiedä, sir. Mäkin just heräsin. Mitä täällä oikein tapahtuu? Näytä siltä, että meidät on ryöstetty, neitti. Mitä vielä? Tää ei voi olla kukaan muu kuin Speedy. Älä viiti. Miten se olisi muka päässyt pakoon sen jälkeen, mitä sä teit sille? Meidän pitää päästä pois täältä. Pakatkaa kamat, niin lähetään. Mulla on ihan kauhea jano. Kohta me tullaan joille ja siellä me eksytetään Speedyä. Hei, kuunnelkaa. Kuuluu joi kohina. Joki on tuolla tuon penkan takana. Speedy! Tässä ei ole mitään järkeä. Meidän pitää antautua. En halua, että teille käy huonosti. Mä en kyllä mitenkään voi jättää isää, kaikesta huolimatta. Apua! Sattuuko? No niin, jatketaan. Herra Logan, elon jäämisen kannalta lienee paras, että antaudumme. Sinäkin. Käy nyt mua vastaan, niinkö? Isä hei, kuuntele Jeffiä. Me ei selvitä täältä hengissä muuten. Te surkimukset, olette samassa juonessa Speedin kanssa. Kukaan ei antaudu. Eteenpäin. Herra Logan, nyt riittää! Minä eroan palveluksestanne. Onko selvää? Tulkaa neiti Logan, minä autan teitä. Isä, mä en voi elää näin. Tuu meidän mukaan, niin aloitetaan alusta jossain muualla. En koskaan. Taidat olla oikeassa. Mennään. Olen pahoillani, että pitää olla niin kova kourauna sun isänä kohtaan. Ei se mitään. Se oli rohkeasti tehty. Herra Speedy, älkää ampuko. Me antaudumme. Mä oon pahoillani. Sä olit oikeassa. En mä syytä teitä mistään. Te voitte mennä. Jeff, ota toi. Seuratkaa jokea etelään, sieltä tulee pian kaupunki vastaan. Pidä hyvää huolta Angelinasta. Hei, mun on vielä ihan pakko kysyä. Mitä sä aiot tehdä isälle? Hei kato, tuolta tulee jotkut. Jäädään tähän odottaa. Joo.
Rauhallisesti sen kiväärin kanssa. Ketä ootte ja mihin ootte matkalla? Olen Chef Hammond. Täällä on neiti Logan mun vieressä ja me ollaan matkalla seuraava kaupunkiin. Logan? Sepä olisi sattumaa. Jep. Ootteko nähnyt David Williamsia? Kai te tarkoitatte Speedia. Joo, me etsitään häntä. Tiedättekö te missä se on? Se on isän kanssa. Teidän pitää auttaa tai jommalle kummalle käy kohta huonosti. Hei, ei hätää. Me halutaan vaan auttaa teitä. Tulkaa meidän mukaan ja kertokaa kaikki. Hei, kiitos, että lähditte mukaan. Mä pelkään isän puolesta. Älä suotta. Me tunnetaan David. Ei se tekisi mitään typerää. Jos sä vaan olisit nähnyt sen ilmeen. Hei, älä pelkää. Me saadaan ne kohta kiinni. Ylös siitä. Mä en mene enää takaisin linnaan. Mitä vielä odotat? Tuomari saa päättää, miten sulle käy. Liikettä. Hei, kattokaa hevoset! Ne ei voi olla kaukana. Isä! Tuolla! Pysykää matalalla. Karna, mennään. Antaudu, et pääse pakoon. En koskaan! Isä, älä! Angelina, ei! Meidän pitää saada David pois tuolta. Jep. Chef, entäs sä? Mä haen neiti Loganin. Joo. Anna mulle suojatulta. Mä kerran niiden taakse. Okei. Ase pois ja kädet ylös. Nyt. Ase pois. Ylös. Ylös. Miten kävi? Oh, no se on onneksi vaan pintanarma. Onpa sulla kyllä aina onnea. Mun pää on sun kanssa tosta kuule ihan eri mieltä. Onks David kunnossa? Seuraava osuu! Kiitos. Mitä toi oli? Sä oot älyttömän nopea. Eipä kestä. Nyt ois kanna paketissa. Noniin. Mahtavaa työskentelyä taas kerran. Kiitoksia teille. Anteeksi hei se, kun mä varastin teidän hevoset. Joo, siitä et kyllä pullakahvilla selviä. Vai mitä, Narne? Saat meidän kyllä vähintään lounaan velkaa, mutta ilman risinjäljyä. Okei, sovitaan näin. Hei, häiritsinkö? Hei, ei ollenkaan. Istu vaan. Kuinka voit? Hengissä ollaan. Hei, mä oon tosi pahoillani sun isän vuoksi. Ei tarvii olla. Mun olisi pitänyt tietää, ettei tästä tule oikein mitään. No, mitäs sä nyt aiot sitten tehdä? Voinko mä auttaa sua jotenkin? Kyllä mä pärjään. Entäs sä? Mä kuulin Nardalta, että sulla on hevostila. Joo, mutta en tiedä nyt tämän kaiken jälkeen, että mitä mä teen, kun tuntuu, että menneisyys vainoaa mua koko ajan. Ihan sama minne mä menen. Tai tehdä silleen, että aloitan alusta jossain ihan nolla. Se olisi aika ikävää. Mitä sun perhe sanoo? Ei mulla ole enää ketään. Mutta onhan sulla tytär. Mutta me on nähty aikoihin. Lea ei vastaa mun kirjeisiin. Mutta ehkä on parempi niin. Ehkä hänen on parempi olla sillä Bostonissa, missä hänellä on kaikki, mitä hän tarvitsee. Ei mulla ole mitään tarjottavaa hänelle. No, ehkä ne kirjat ei ole mennyt perille. Sun pitäisi jutella sen kanssa. Katsotaan.
Älä sano noin. Se tarkoittaa, että sä unohdat koko asian. No hyvä on. Lupaan miettiä asiaa. Käykö? No olkoon, mutta lupaatkin. Mä tuun joskus kysymään sulta. Joo. Oi anteeksi, täytyy olla tosi poikki. No ei mitään, mihin ei 100 vuoden torkut auttaisi. No mut jutellaan huomenna lisää, Jouko. Joo. Hei, kiitos. No sitten. Oota, yksi juttu vielä. Ota tää. Tää on kuin kompassi. Se näyttää aina tien perille. Mut en mä voi. Tähän on Audreyn. Voit sä? Audrey ja sun äiti olisi tosi ylpeitä susta. Kiitos. Tää merkkaa mulle enemmän kuin arvaatkaan. Ja mä aavistan jo, mistä tiestä sä puhut. Pidä siitä lujasti kiinni. Se kirja pelasti mun elämän. Joo, mä pidän. Nähdään aamulla. Nähdään. Eitä. Eitä. Hei. Onko kaikki hyvin? Luultavasti. Onhan tää ollut kyllä aikamoista mylläkkää. Mä voin vaan kuvitella. Mitä sä aiot tehdä tämän jälkeen? Ei aavistustakaan. Jeff kyllä lupas pitää musta huolta ja hommata meille molemmille töitä. Ehkä mäkin voisin auttaa. Ei, sä oot auttanut ihan liikaa. Mut hei, sitä mun piti kysyä, että onkohan Davidilla kaikki ihan kunnossa? Miten niin? Kun se on vaikuttanut jotenkin surulliselta nyt. No ehkä se on vaan väsynyt. Ei olisi ihme tämän kaiken jälkeen. Mut on se jotain muutakin. Se sanoi, että ei ole nähnyt Leaa aikoihin ja se jopa antoi mulle tän Audreyn vanhan raamatun. Sä oot kyllä tehnyt siihen vaikutuksia, jos se antoi sulle ton. Toihan sen aarre. Niin, mä kyllä sanoin, että millään voisi ottaa sitä vastaan, mutta David vaati. No kyllä sä sitten voit sen pitää. Ei se olisi sulle sitä turhaa antanut. Niin. No, nyt tää on mun aarre ja mun oman elämän kompassi. Mut kyllä sä voit olla oikeassa. David on ollut kyllä jotenkin erilainen viime aikoina. Mä en tiedä ehtikö se kertomaan sulle, mutta sillä on ollut aika rankka elämä. Se menetti ensin sen vaimon sodassa ja luuli menettäneensä tyttärensäkin. Sitten muutama vuosi sitten se löysi Lean ja näytti, että kaikki alkoi menemään aika hyvin. Mitäköhän nyt on tapahtunut? Mä en tiedä. Voisinpa mä tehdä jotain? Se sanoi, että ei aio palata Heurekaan takaisin. Ai jaa. No sit ei oo kyllä kaikki hyvin. Hei, jos me jutellaan heti aamulla Davidille ja selvitetään mistä on kyse. Niin, ihan totta. Hei, kiitos ja jutellaan huomenna. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Huomenta. Miten sä oot näin aikaisin hereillä? Huomenta. Mä oon jatkamassa matkaa. Minne? Jonnekin. Pois vaan täältä. Kuka on lähdössä? David. Minne? Siis mitä, kuka on lähdössä? David. Mitä, miksi muka? Onko joku lähdössä? Joo, David! Mitä siellä möykätään? Mä oon jatkamassa matkaa. Pärjätti kyllä hei ihan hienosti ilman minuakin. Mä kyllä ajattelin, että sais tullut meidän mukaan. Mitäs me tehdään näillä palkkiorahoilla? En mä niitä tarvitse. Hei, antakaa mun osuus vaikka Jeffille ja Angelinalle. Ei, eihän se käy. Käypäs. Just sen takia mä halusin lähteä itekseen. Mä inhoan jäähyväisiä. Hei, siitä tuli mieleen, Narda. Tossa sun isälle valtakirja myydä mun tilaa. Ja laittaa rahat mun tilille. Hei, niin tästä tuli mieleen. Tää tuli pari päivää sitten. Se on Lealta. Mitä? Lealtako? Joo, rouva Donovan antoi sen meille. Se on sulle. Oho. Onko siinä jotain huonoa? Katoppas. Siis Lea on tulossa Heurekaa. 20. kesäkuuta. Se on jo ensi tiistaina. Angelina, mun kompassi ei olekaan rikki. Voi että, mä oon niin iloinen sun puolesta. Mikä ihmeen kompassi? Me kerrotaan sulle matkalla, Unikeko. Hei, nyt olisi kuulkaa Jeff ja Angelina lyömätön tarjous. Lähettekö mun mukaan Heurekaan?
Töitä olisi saman tien tarjolla, jos ette inhoa maaseutua. No, se tämän kaiken jälkeen ottaa ilomielellä sun tarjouksena vastaan. Mitä sanot, neiti Logan? No totta kai. Maaseutu olisi kivaa vaihtelua. Ees, voisiko joku nyt kertoa, että mitä täällä oikein tapahtuu? Mä oon lähdössä kotiin. Ja sitten. Ja Lea on tulossa. Ja se selittää kaiken tän hirveän hässäkän aamun. Jep. Okei, hei, jutellaan matkalla lisää. Pakataan tavarat. Jep, nyt lähdetään. Jaha. Lähdetään kotiin. Herra jästästä kattilautoja. Jeff! Tuokko mulle pari lautaa, niitä lyhyempiä? Jop, tulossa. Kiitos. No niin, hei, katoppas, tää olisi hyvä tähän näin. Sopii. Vähän lyhennetään. Lyhennetään pikkusen ja vaihdetaan toi vanha on vähän huono kuntoinen. Hei isä! Lea! Äiti! Tervetuloa kotiin. Mä otin sua vasta huomenna. Voi kun mä olisin tiennyt, mä olisin tullut sua asemalle vastaan. Mä pääsinkin aikaisemmalla junalla ja tulin heti kun pääsin. No mutta pääasia, että oot turvallisesti taas kotona. Menikö matka hyvin? Kyllä, ja olin kyllä unohtanut miten hienot maisemat täällä onkaan. Tässä on muuten Jeff Hammond. Hän on ystävänsä Angelinan kanssa meillä nykyään töissä. Päivä neitelijä. Päivää. Haluatko kuppi kahvi tai haluatko virkistäytyä ensin vähän? No voisin kyllä ensin pestä vähän matkanpölyjä pois, vaan sitten kelpaisi kahvi. No hyvä, mä voin laittaa vettä valmiiksi sinulle. Tapaat muuten tänään muitakin tuttuja. Frank ja Narda on käymässä, mutta ne on Angelinan kanssa lähetysasemalla. Tulevat varmaan pian kyllä takaisin. Hei, sinä ja Frank ja Narda, mitähän te olette oikein taas tehnyt? Muuten, mistä toi sun otsan kuhmu on tullut? No sanotaanko vaikka näin, että meillä oli tämmöinen pieni seikkailu tässä muutama päivä sitten. Sen takia Jeff ja Angelinakin on täällä, samoin Frank ja Narda. Tässä on niitä teidän pyytämiä eväitä. Laitan tähän tuoretta leipää ja omenapiirakkaa. Toivottavasti nämä nyt riittää. Eiköhän ne riitä. Tuoksuu ihanalta. Ja paljonko me ollaan nyt velkaa? Kuule, ette yhtään mitään. Ole hyvä vaan. No, kiitos paljon. Hei mulla olisi vielä yksi kysymys. Kun tässä matkan varrella on tullut koettua ja mietitty vähän kaikenlaista ja mä oon raamattuakin kerennyt jonkun verran lukemaan, mutta mua on jäänyt vähän vaivaamaan se, että riittääkö pelkästään se, että uskoo. Jos sinä uskot Jeesukseen ja haluat häntä seurata, niin se kyllä riittää. Kiitos. Just tämän mä halusinkin kuulla. Mutta hei, mun on nyt ihan pakko mennä. Mutta nähdään taas pian. No vie terveisiä ja nähdään pian. Hei hei. Ai niin, tiedätkö mitä? Oli ihan unohtua. Tää on sinun. No niin onkin. Mä oon etsinyt tätä monta viikkoa. Miten tää nyt sulla oli? Toi on hieman pitkä tarina. Toi koru nimittäin varastettiin teiltä kotoa Bostonista ja lopulta se päätyi sitten mulle. Onpa hyvä, että sain sen takas, koska se on mun äidin vanha. Mä oon etsinyt sitä joka paikasta. Kiitos. Ole hyvä. Jes, kiitos. Se olisi sitten seikkailupaketissa. Niin, ja onneksi päättyi hyvin.
Oli kyllä tosi kiva nähdä Leaakin pitkästä aikaa. No totta. Ja Logankin nyt onneksi istuu vankilassa seuraavat 100 vuotta, niin Niin. tarvii huolehtia. Vähintään 100. Mitä sä aiot tehdä seuraavaksi sitten? No kuules, mulla on täällä tällainen pikku homma. Ahaa, Daltonin Daltonit. veljekset, kyllä. Okei. No katsoppas mitä mulla on seuraavana. Et oo tosissaan säkin näiden samojen kavereiden Joo, perässä. taas. Totta. Mitäs jos me lähettäis samaan Joo, matkaan? lähetään. No niin. Milloin mennään? No eikö me voida lähteä vaikka suoraan? Eihän meidän tarvii kuin pakata ja se olisi siinä. Mm. Vissiin Daltonit on nähty viimeksi Sacramentossa, jos muistan oikein. Joo, mä oon kuullut samaa. Joo. No, pitäisikö meidän heittää hyvästit ja lähteä vaikka saman tien? Lähetään vaan. Yes. Ja muuten. Me ollaan kuule sen verran hyvä työpari, että toivottavasti sulla ei ihan hirveä kiire sinne etsivä toimistolle. Joo, ei oo. Ja sitä paitsi niin kuin sanoit, niin konnat ei kyllä lännestä lopu. Totta. Hei, meidän mökillä on joku. Ne on ne samat tyypit ja tuo paistinpannu tyttö. Nyt maksetaan potut pottuina. Ala tulla. No mitäs me nyt keksitään? Niin, no ei varmaan auta, kun lähtee vaan jälkiä pitkin takaisin. No niin, liikkumatta törpöt ja kädet ylös. Ei voi. Miten niin? No justhan te sanoitte, että liikkumatta. No niin, liikkumatta, mutta nostakaa ne kädet ylös. No voitteko nyt päättää, että ollaanko liikkumatta vai nostetaanko ne kädet? Ei tää voi olla niin vaikeeta. Nostakaa kädet ja kääntykää hitaasti ympäri. Hauska tavata. Pian teille koittaa tilinteon hetki. Frank, meillä ei ole kyllä aikaa tällaiseen. No ei todellakaan. Voi, onko meidän neitille vähän kiire? Meillä molemmilla on. Eikä voida oikeasti jatkaa tätä joskus toista. Ei tuu tapahtumaan. No, sitten ei auta muu. Kattokaa, tuolta se kohta tulee. Tää? Mitä? Mikä tulee? Joo, ihan kohta. Tuolta noin. No niin, mitäs me tehdään näille? Annetaan olla, jätetään nää tähän. Nää vaan viivästyttää meitä. Sitä paitsi eihän sitä kanavarkaasta saa edes kunnollista palkkiota. No totta. Ei tarvitse loukata. Me ollaan sentään rehellisiä rosvoja. Niin, muistiko on luvattu ainakin 100. Katso nyt mihin ja sotkuun taas jouduttiin. Ei oo minun vika. Täällä on hirveesti muurahaisia. Ai!
Neiti Logan. No, tässä teille kirje. Ai mulleko? Kiitos. Nyt pitää jatkaa matkaa. Hei hei, neiti Logan. Hei hei ja kiitos paljon. Hei, Angelina. Mä lähestyn sinua näin kirjeitse. Saatat ihmetellä, miksi kirjoitan. Ymmärrän, jos et halua olla kanssani missään tekemisissä. Olen rikkonut paljon sinua kohtaan. Olen melkein tuhonnut omankin elämäni. Enkä ansaitse hyväksyntääsi ja rakkauttasi. Rohkenen silti lähestyä, sillä jotain hyvää on minussa tapahtunut. Tapasin täällä vankilassa merkillisen miehen. En tunne häntä, mutta Narda ja Frank kyllä tuntevat. Joitakin vuosia sitten he järjestivät miehen vankilaan. Hänkin on täällä vankina edelleen, niin kuin minäkin. Hän kertoi tulleensa uskoon ja sanoi, että Jeesus on hänet pelastanut. Mies kertoi myös minulle tästä Jeesuksesta ja halusi rukoilla puolestani. Sain myös hänet Raamatun. Jotain merkillistä tapahtui rukouksen jälkeen. Oli kuin valtava kivitaakka olisi otettu pois harteiltani ja tunsin iloa ja vapautta. Ja voisin jopa sanoa, että ensimmäistä kertaa tunnen itseni onnelliseksi. Koin, että sain kaikki pahat tekoni anteeksi. Ja nyt haluankin pyytää myös sinulta anteeksi. Toivon, että voisimme vielä joskus tavata. En tahdo painostaa ja ymmärrän, jos et halua enää nähdä minua. Jostain syystä haluan kuitenkin vielä antaa sinulle tämän Raamatun kohdan. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Rakkaudella, isäsi.